tosiaan täällä ole mitään, mitä sä et ois valmis tekemään. Mistä sä puhut? Minkälainen loser ilmoittaa tyttärensä omista rikoksista? Niinpä. Kuka sellaista tekisi? Älä esitä tyhmää. Kukahan tässä on tyhmä? Luuletko, että mä säällisin ketään, joka pettää mut? Joo, muuten suosittelisin irrottaa ton otteen. Jos halus samaa kohtaloa kuin Alissalla on lapsilla. Saatais tulla ikävä, kun se on vankilassa. Se oli ihan fiksu valinta. Pysy kaukana Amandasta. Tai mä vastaan seurauksista. Oi kamalaa. Ei kannata esittää sellaisia uhkauksia, mitä ei pysty toteuttaa. Tässä on kaikki Monetanum sijoitusyhtiön asiakirjat. Ne löytyi kyseisen firman äskettäin lakkautetulta sähköpostitililtä. Sä oot tän yhtiön toimitusjohtaja. Enkä ole. Minkä takia sun allekirjoitus on sit kaikissa näissä dokumenteissa? Tää toiminta täyttää törkeän veropetoksen tunnusmerkit. Kerronko mä sulle, kuinka pitkän tuomion siitä voi saada? Sun tilanne helpottuisi, jos sä antaisit meille pääsyn noille tileille. Faija käräytti mut teille vai mitä? No ei sillä ole mitään merkitystä, kuka sut ilmi antoi. Nämä kaikki kuuluu sille. Se on käyttänyt mun nimeä täysin mun tietämättä. Mikään näissä papereissa ei viittaa Aki Nikkiseen. Ootteko te unohtanut, että se just äsken myi naisia? Ja lavasti oman vaimonsakin rahan väärentäjäksi. Niin, häntähän ei siis syytetty kummastakaan rikoksesta. No ei kai, kun se osaa järkätä itteensä niin, että sitä ei voi koskaan liittää mihinkään. Uskot sä oikeesti, että mä olisin kykenevä tekemään jotain tällaista? Sä siis myönnät tietäväs Monetanumista. Tässä huoneessa on kuultu jos jonkinlaisia selityksiä. Kerro säkin omassa. No mä sain vähän aikaa sitten Faijan kiinni tämän firman pyörittämisestä mun nimellä. No, mä raivostuin ja ajoin sen tiehensä. Käskin sen pysyä kaukana musta. Ja tää on nyt kosto siitä, että mä petin sen. No aika vakavia syytöksiä. Onko sulla todisteita? No ei tää sit kovin hyvältä näytä. Ootko kunnossa? Voinko me jeesaa jotenkin? Voit. Pidä huolta salista. Just. Mitä ne sanoo? No ihme, että se Eerikä edes päästä mut pois sieltä. Niillä on kaikki Faijan peitefirman paperit. Ja nyt ne syyttää mua törkeästä veronkierrosta. Enkä mä voi puolustautua mitenkään. Me kaivetaan todisteet sun syyttömyydestä. Mä en anna sun kärsiä Akin kusetusten takia. Et sä tajuu, että Faija voitti jo. Iltaa. Saako tulla sisään? Tulit jo. Oliko sulla jotain asiaakin? Joo. Halusin tulla tiedustelemaan, kuinka tutkinta edistyy. Vaikka noihän taitaa puhua selvää kieltä Alissaa vastaan. Sun tytär näyttää sotkeneen elämänsä melko pahasti. Siis on niin vaikea kuvitella, että oma lapsi pyörittää tuollaista bisnestä sun selän takana. Mun kokemuksen perusteella kukaan ei vaikuta yhtä viattomalta kuin taitava rikollinen. Miten sul kesti niin kauan tajuta, että tämä peiteyhtiö omistaa kaikki sun liiketoimet? Hyvä kysymys. Mä oon tuntenut itteni melkoiseksi idiootiksi. No en ihmettele. Oliko vielä muuta? No jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mä tulin tänne kysymään, että yrittikö se Alissa kaataa syyt mun niskaan? Eli siis yritti.
Kyllä mä ymmärrän sitä, mä en ollut mikään täydellinen isä. Minkälaisen tuomion se saa? No mun ei kannata spekuloida, mä en tee sitä päätöstä. Mutta me tähdätään siihen, että syyllinen saa asianmukaisen rangaistuksen. Olisi pitänyt arvata, että musta ei ole Fajalle mitään vastusta. Ei tässä maassa viattomia tuomita. Missäköhän mielikuvitusmaailmassa sä oikein elät? Niistä monet anomin papereista näkee selvästi, että Amandankin asioita on hoidettu sitä kautta. Tehdään nyt vaan heti alusta asti selväksi poliiseille, että sä et tiennyt tästä mitään, että et säkin nyt joudu kuseen. Tässä ei nyt kukaan joudu kuseen, jos mä pystyn vaikuttamaan asiaan. No itse sä voit vielä pelastaa, mutta mun osalta se on jo menoa. Saaks häiritä? Mulla olisi vähän asiaa. Jättäisit sä meidät kahden? Sulla on mitään oikeutta tulla tänne kuumottaa alissa. Hei, kyllä mä pärjään. Mitä sä haluat? Mä tiedän, että et sä ole syyllinen siihen veropetokseen.